Tervetuloa uuden videon pariin. Joku sieltä raavittu, mutta... Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me testataan 5. Varmaan Suomen tai maailman, en tiedä. Suosituinta peliä. Tänään kun ehkä näette, ne kaikki nyt ilmaispeliä. Niin kun toi tilausnappikin, sekin on aivan ilmainen. Ruotsilla sitä paljon se ei maksa mitään. Ja tämä aika tykkää. Tilausnappi on aina ilmainen. Kumminkin. Mennään videon pariin. No niin. Eli ja mä leikkaan. Tämä on ihan sama. Okei, me päätään ne maailman 5 suosituinta peliä. Ekana on Tik Challenge. Mikä tällä? TikTok Challenge. No. Niitä pitää mahdollisimman kovaa. Vähän pinnan. Tämä koi teidän suosikki. Ei, koitan. Seuraavana teidän suosikkipelinä oli... Yksi teidän suosikkipelinä oli... Täällä oli ei varmaan teidän, mutta maailman suosikkipelinä. Block Blast. Okei, eli tää menee tuohon. Great. Great. Excellent. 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 Tää oli tommonen hattu. Great. Combo. Tätä tohon tommonen. Tohon. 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 Tonne. Tohon. Ja tonne pikku kakara. No vatto. Mä oon luonut itellä nyt. Mä en anna kirjoille näissä kanavilla. Jos kirjoilen, mä blurraan sen. Sori. Ja kyllä nyt vähän. Mutten kaikki. Bro. 7 kombo. Tohon. Tonne. Lisää. Mutta vaan. Laita tohon. Good. Nää nyt on kyllä taitavasti tehty. Kyllä. Laita tohon. Mikä tämä on? No, voin valita. Sitten tonne. Laita tohon. Good.
Great. Oho. Toi ärsyttävä pikku paskien. Katsoho. Ei heitti mua vähän. Tää ei maahu mene mihinkään. Eli pitää tästä tilaa, mutta ei tullut. Ai niin, edelliselle pelille mä en oo tullut arvasanut. Edelliselle pelille 1/5. Eli 1/5 annetaan edelliselle pelille. Tälle pelille porsantaisesti on aika hyvä peli. Annetaan 4/5. Mitä? Mä teetän kuvaa vielä. Juu. Seuraavan pelillä on mikä? Love Games. Älä kysy, mikä tämä on. Let's start. Tää on joku Eurooppa-peli. Ei euro. Kuinka paljon tulee playtä. Onko tässä tätä try? Mikä tää? Mä en ymmärrä mitä. Hei, siinä on Cristiano Ronaldo. Vielä Messi. Mä en oo siis mitään jalkapalloa tietää. Mä en katso jalkapalloa. Ja sama kuin jääkiekko enemmän. Tämä otin näin. Valitse randomi tyyppejä. Oho. Ei sillä saa mitään hyviä, mutta en tiedä maksaaks mä. Noin. Täällä on aivan peli. Siis aivan paskapeli. Annetaan pelille arvosanaksi 0/5. Itse asiassa on tätä mikä se on? -1/5. -1/5. Joo. Seuraavan peli olikin Squad Busters. En tätäkään koskaan pelaan. Mitä? Squad Busters! Mikä on minun ikä? Onko tää oikeesti joku wifi-peli? Joo. Minun ikäni on 30. Ja oikeesti ikä ei 30. Joo. Mitä?
No on siis, mä en odottanut. Voi. Squad Busters! Kyllä olisi Fireball! hyvä pohjassa. Voi vi! Squad Busters! Aivan peli. Aivan paska peli. Aivan paska peli. Joo. Mä annan äskeiselle pelille 2. 1,5 kautta 5. Sitten seuraavana pelille. Sitten mä en muista nimeä. Pizza. Joo, Pizza Ready. Play game. Kyllä. Ja tää oli 5. suosituipeli. Mutta katon kuinka kauan on kestänyt. Ei välttämättä kestä aivan saman vertaa kuin Castle. No tää on tämmönen peli. Tätä kun te tykkäätte pelaa. Jee, money. No niin, mene sinne. No niin, Pete, mene sinne sisään. Nyt tän kävelyn. Ne häiritsee, mua häiritsee. Simpson. Sillä on 6 jäätä. Kaksi. No, kun mä tiedän läpi tänne. Tätäkö mä odottaa pelaa? No siis. Miten mä mahasin mitään, jos nää on tämmöset? Nää tiputti vaan rahaa. Pidän nääkin. Mä olisin täällä, mä pistin kantaa vaikka 50 pitää kassalla. Mä pysty ostaa sitä. Anna mun ne rahat. Nyt. Tää käytty mitä? Kyllä siisti. Se sopiva. Mitä? Anna tää bad guy. Kyllä bad guy. Oli ilman. Hyvä jatkamaan jumittaa. Jumittaa. Peli oli tästä. Manna pelille 1, 2, 5. Ok, mutta ei oo ok. Mutta ei tässä mitään. No ei tässä mitään. Moro. Ja nähdään seuraavassa videossa, jos sitä taas tulee. Mutta siis, ilmoittako hyvää päivää. Ja muistakaa, että nämä oli ilmaispelejä, niin kuin se tilausnappikin on aivan ilmainen. Joten, ei muuta kuin moro.